laiskarran reissullansa nättiä poikaa halata. Oi, se on se! Maailmasta ei viina juomalla lopu. Sääntö numero 1 näin dekkareiden juhla-aikaan. Ja toinen juttu. Kaikkia lasia ei tosiaankaan tarvi ottaa tyhjäksi. Ja tästä minä sanoin, että iso kalja. Se on kauhean näköistä, kun naisen pienessä kätöisessä on iso tuoppi. Että ehdottomasti ottakaa se pieni olut tai pyytäkää tuota baarinpitäjää laittamaan se kauniseen lassiin. Silloin se näyttää paljon kivemmalta, niin kuin tämä. Tämmöinen hyvin muotoiltu lasi, se on yhtä hyvin muotoiltu kuin tämä itse. Hyi, mitä on? Kaunokaiset, elekää juoko niin paljon, vähemmälläkin selviää.